Ei enää kauhean monta sekuntia aikaa. Oikein lämpimästi tervetuloa Neslingin säätiön hakuinfotilaan. Tervetuloa myös teille, jotka katsotte tätä striiminä ja myöhemmin mahdollisesti tallenteena. Neslingin säätiön tarjoamat rahoitukset hankkeille on oma infotilaisuus henkilökohtaisista apurahoista, joita meiltä voi tutkijat hakea kestävyysmurroksen edistämiseen, mutta tänään käsitellään hankkeille tarkoitettuja rahoituksia. Meidän hakuaika on tänä vuonna elokuussa 11–29. elokuuta. Ja päivän puheenvuorot tallennetaan ja ne tullaan, tänään meidän kieli on suomi, mutta tallenne tullaan tekstittämään sitten myös englanniksi. Te, jotka olette siellä striimin päässä, voitte koko tilaisuuden ajan kysyä siellä YouTuben chatissa kysymyksiä. Saatatte saada siihen vastauksen jo tässä tilaisuuden aikana, mutta meidän kollega Milla poimii tuolta kameran takaa sitten chattikysymyksiä lopuksi myös vastattavaksi. Ja totta kai myös yleisö täällä paikan päällä voisit esittää kysymyksiä lopuksi. Ihan hetken kuluttua tämän tilaisuuden tulee avaamaan Neslingin säätiön tiede- ja toiminnanjohtaja Iina Koskinen, ja hän tulee kertoa siitä, että minkälainen rahoittaja Neslingin säätiö on ja mitä me toivottaisiin, että meidän rahoituksella tässä maailmassa saadaan aikaiseksi. Sen jälkeen mä vähän jatkan siitä, että minkälainen on tämä meidän toimintahankkeille, niin sanotuille toimintahankkeille tarkoitettu rahoitus, ja meillä on myös tällä hetkellä toimintahankerahoitusta saava apurahan saaja täällä vähän kertomassa omasta näkökulmastaan. Ja sitten vielä ihan lopuksi palataan tähän meidän tämän vuoden ekstrahakuun, joka on nimeltään murroshaku, jossa etsitään ratkaisuja rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautumiselle. Tämän pidemmittä puheitta mä päästän ääneen Neslingin säätiön tiede- ja toiminnanjohtaja Iina Koskisen. Ja ehkä useimmin meiltä kysytään sellainen kysymys, että sopiiko minun teema, eli sinun tai teidän teema meidän rahoitettavaksi. Ja nyt jos kuuntelette oikein tarkalla korvalla Iinaa, niin tähän pitäisi tulla vastaus tässä Iinan puheenvuorossa. Eli tervetuloa Iina. Kiitos ja oikein lämpimästi tervetuloa. Ihan lyhyesti Neslingin säätiöstä. Meidät perustettiin jo vuonna 1972 ja perustajana oli Mai Nesling Thur Neslingin leski. Ja ehkä uskallan sanoa, että me ollaan oltu tämmöisen ympäristötutkimuksen rahoittamisen edelläkävijöitä Suomessa. Ja meidän missio on ilman, veden ja maan puolesta. Ja näin suht tuoreena tiede- ja toiminnanjohtajana, niin ajattelen, että tämä on kyllä se missio, joka edelleen meitä kannattelee. Meidän visio on olla tämmöisen ympäristötutkimuksen ja ekologisen tulevaisuuden suunnannäyttäjä. Ja mitä se oikeastaan tässä ajassa vuonna 2025 tarkoittaa? Me eletään tällä hetkellä ratkaisevan toiminnan vuosikymmentä. Ilmasto- ja luontokriisi etenee. Te tiedätte hyvin, että viime vuonna 1,5 asteen lämpötila ylittyi ainakin hetkellisesti, ja nykytoimet ei välttämättä edes riitä siihen tavoitteen pääsemiseksi. 7. planeetan rajakin on tällä hetkellä jo ylittymässä, ja myös 5 niistä 16 biofysikaalisesta keikahduspisteestä on oikeasti vaaravyöhykkeellä. Samaan aikaan me tiedetään, että tämmöisen ympäristötoiminnan toimintaympäristö monin tavoin vaikeutuu. Tiedettä ja tutkijoita haastetaan ja myös tämmöinen ympäristövastaisuus lisääntyy, mikä näkyy esimerkiksi tietynlaisena ympäristösääntelyn purkamisena tällä hetkellä. Me Nestlingissä ajatellaan, että tällä hetkellä on äärimmäisen tärkeää, että se yhteiskunnan eri osa-alueiden kantokyky muuttuu semmoiseksi, että se vastaa planetaarisiin rajoihin. Ja erityisesti me ymmärretään ja tunnistetaan tämä ihmiskunnan riippuvuus luonnonjärjestelmistä tämän vuosikymmenen aikana, jotta me voidaan aidosti vastata siihen ekologiseen kriisiin. Samaan aikaan me tiedetään, että nämä ympäristöhaasteet on tosi kompleksisia, monimutkaisia ja niitä ratkaisemaan tarvitaan tiedettä, monitieteisiä ratkaisuja, isojen kokonaisuuksien hahmottamista, mutta samaan aikaan myös sitä, että se tiede ei jää sinne yliopistojen ja tutkimuslaitosten kammioiden seiniin, vaan aidosti tulee ulos yhteiskuntaan ja näitä ratkaisuja rakennetaan myös yhdessä.
Meille on kaksi isoa kokonaisuutta, joita me tässä rahoitushaussa ratkaistaan. Kestävyysmurros on meidän yleisen rahoitushaun ja oikeastaan meidän kaiken toiminnan tällainen kattoteema, jota me halutaan tukea rahoittajina. Sitten tänä vuonna me ollaan valittu rakenteellinen ylikulutus tämmöiseksi erikoishaun teemaksi, koska se on oikeastaan asia, joka yhdistää monia kestävyystutkimuksen ja kestävyysmurroksen keskeisiä tutkimuskysymyksiä. Ja näiden teemojen lisäksi niin kolmas ulottuvuus on just se aktiivinen tutkimus ja se, että meidän rahoittama tutkimus ja sitä tekevät tutkijat ja muut toimijat on aktiivisessa vuorovaikutuksessa ja rakentaa sitä kestävyysmurrosta käytännössä. Miten me nähdään kestävyysmurrosta Neslingin säätiöllä? No me ajatellaan, että se on se vastaus ekologiseen kriisiin. Sen tavoitteena on sovittaa ihmistoiminta planeetan ekologisiin rajoihin ja turvata luonnon järjestelmät. Eli ne järjestelmät, systeemit, jotka muodostuu muista eliölajeista ja niiden elinympäristöistä, jotka kannattelee kaikkea elämää. Kestävyysmurros on jotain, joka ylittää tämmöiset pelkät teknologiset ratkaisut. Se on hyvin laaja-alainen murros ja se pitäisi tapahtua kaikilla elämän eri osa-alueilla. Kulttuurissa ja taloudessa ja niiden rakenteissa ja toiminnoissa, hallinnossa, tuotannossa, kulutuksessa, mutta sitten myös ihan ihmisten arvoissa ja asenteissa. Eli todella niin kuin isosta murroksesta on kyse. Ja sen keskiössä on tämmöinen riippuvuus, mutta myös kunnioitus luontoa ja sitten myös toisia ihmisiä kohtaan, koska me ihmiset pystytään tämä kestävyysmurros tekemään. Ja kestävyysmurros on myös jotain, joka on tämmöistä tavoitteellista toimintaa, että se on osittain prosessi, joka etenee, mutta vain me ihmiset voidaan saada se aikaan. Ja sitten me ehkä ajatellaan täällä Neslingin säätiössä myös se, että me nähdään tämä näin, mutta toisaalta tämä on myös asia, joka on tutkimuksen kohteena ja itse ilmiö on kiinnostava ja siihen me tarvitaan teitä myös kertomaan, että miltä se näyttää, miten se voitaisiin toteuttaa. Kun pohdit, että teet meillä hakemusta, niin tällaisia kysymyksiä me haluttaisiin saada ratkaisuja. Eli miten juuri tämä sun hanke edistäisi sitä luonnonjärjestelmät turvaavaa kestävyysmurrosta, parempaa ymmärrystä tai toteuttaisi sitä käytännössä. Ja mitkä on tavallaan semmoiset nykyyhteiskunnan totunnaiset rakenteet ja kestämättömät oletukset tai toimintatavat, joita tämä hanke sitten haastaisi. Ja voit määritelmää kestävyysmurroksesta, mutta voit myös täydentää tai jopa haastaa sitä, koska me halutaan ymmärtää myös, miten te kentällä ikään kuin näette sen. Ja yksi tapa konkretisoida on se, että voit kytkeä sen tutkimuksen esimerkiksi näihin hankkeesi rooliin siinä sosioekologisissa järjestelmissä tai planeetaaristen rajojen turvaamisessa. Rakenteellinen ylikulutus. No me ajatellaan, että se on ekologisen kriisin yksi juurisyy. Me yksinkertaisesti meidän hyvinvointi rakentuu liiallisella luonnonvarojen kulutuksella ja luonto ei niin kuin uusiutu siihen tahtiin, kun ihmiset sitä kuluttaa. Ja tämä on ilmasto-ongelmien ja ilmaston lämpenemisen ja luontokadon ja saastumisen ja muiden tällaisten isojen haasteiden taustalla. Ja tämä on aika karmiva luku. On arvioitu, että se ylikulutus, jos me ei tehdä sille mitään, niin se vaan kiihtyy. Eli UNEPin mukaan se on nelinkertaistunut vuodesta 1970 ja sen on arvioitu kasvavan jopa 60% vuoteen 2060 mennessä. Ja samaan aikaan me myös tiedetään, että tämä on tosi epätasa-arvoisesti jakautunut tämä luonnonvarojen kulutus. Rikkaat maat kuluttaa merkittävästi enemmän ja me täällä Suomessa ollaan yksi globaalisti eniten luonnonvaroja kuluttavista maista ja materiaalien kulutuksessa me ollaan aivan EUn kärkikastia. Kun puhutaan ylikulutuksesta, niin viime vuosikymmeninä on painottu aika paljon tällaista yksilön roolia ja se on totta kai tosi tärkeää. Mutta se mikä meitä nyt kiinnostaa on ne rakenteet siellä ylikulutuksen taustalla. Monet rakenteet on sellaisia, jotka ohjaa yksilöitä ja yrityksiä tekemään valintoja. Esimerkiksi täällä Suomessa meillä on tällä hetkellä aika resurssi-intensiivinen teollisuusrakenne. Tai pitkät välimatkat ja kylmä ilmasto myös aiheuttaa sen, että meillä on aika niin kuin ympäristöä kuormittava infrastruktuuri monin osin. Niin meitä kiinnostaa nyt, että mitkä tavallaan olisi ne ylikulutusta ylläpitävät talouden ja tuotannon rakenteet. Ja kun te mietitte näitä kysymyksiä, niin esimerkiksi kysymyksiä voisi olla se, että millaiset niin taloudelliset, poliittiset ja teknologiset tai yhteiskunnalliset lukkiumat ohjaa sitä ylikulutusta ja estää sitä, että me voidaan elää kohtuullisesti. Tai myös, että millaista poliittista ohjausta tarvitaan siihen, että
valtion omaan toimintaan tai muihin yhteiskunnan isoihin toimijoihin, että tämä ylikuljetus purkautuu. Meillä on 3 kategoriaa tässä meidän rahoitushaussa tänä vuonna. Yleinen rahoitushaku, sitten tämä murroshaku ja pienhaku. Yleisessä rahoitushaussa meillä on tänä vuonna 2,85 miljoonaa euroa, joka me jaetaan väitöskirjatutkimuksille, postdoc-tutkimuksille ja sitten näille toimintahankkeille. Ja sitten meillä on tänä vuonna ylimääräinen 1 miljoonan euron myöntö, joka jaetaan 2 hankkeen kesken. Ja lisäksi meillä on tällainen pienhaku, jossa jaetaan maks 10 tonnin hankkeita. Ja näistä kohta kuulette lisää, kun kollegani Enni kertoo lisää näistä. Viime vuonna meidän hakumäärät on noussut, melkein 500 hakemusta tuli ja myöntöprosentti oli siinä 5-7% korvilla. Eli täällä on paljon toimijoita, jotka haluaa edistää kestävyysmurrosta, mutta me halutaan myös rahoittaa sitä, joten menestystä hakuun. Ja nyt pyytäisin Ennin kertomaan tarkempia tietoja. Kiitos Iina. Täällä valitettavasti joudutaan vähän elämään tämän auki olevien ikkunoiden ja pihalla tapahtuvien roskiskuljetusten ja muiden piippausten kanssa, mutta ei anneta sen häiritä. Mä kerron teille seuraavaksi vähän tarkemmin näistä 3, mitä Iina äsken avasi, eli minkälaisia rahoitusmahdollisuuksia meillä on hankkeille. Ja nämä postdoc- ja väitöskirjarahoitukset todella on sitten käsittelyssä huomenna vastaavassa hakuinfossa, ja nekin voi katsoa tallenteena, jos tuntuu, että ne alkaakin nyt yhtäkkiä kiinnostaa. Aloitetaan tuohon niin sanotuista toimintahankkeista, eli tutkittuun tietoon pohjautuvasta toiminnasta. Tai itse asiassa näytetään ensin pähkinänkuoressa teille nämä kaksi ja näiden tärkeät eroavaisuudet. Pähkinänkuoressa tutkittuun tietoon pohjautuva toimintahanke on maksimissaan vuoden kestoinen hanke. Sitä pidempää ei pysty tällä hetkellä meiltä hakemaan. Ja siinä hakusummat on 50 000–100 000 euroa, eli alle 50 000 hankkeita ei tällä hetkellä tästä kategoriasta voi hakea. Ja kenelle tämä sitten on tarkoitettu? Tämä on tarkoitettu erilaisille yksityishenkilöille, työryhmille, yhteisöille, tutkimusryhmille ja erilaisille organisaatioille, kuten yhdistykset, säätiöt, järjestöt, yritykset. Ja yritysten kannattaa olla tarkkana, että luette tosi huolellisesti meidän ohjeistukset, jotka koskevat yrityksiä, koska siinä on esimerkiksi verotukseen liittyviä ja muita säädöksiä, jotka vähän poikkeavat näistä muista organisaatioista. Hakuaika on toi 11.8.–29.8., kuten alussa mainittiinkin. Ja tämä meidän tämän vuoden ekstrahaku eli murroshaku on auki samaan aikaan, elokuussa 3 viikkoa, ja siitä voi hakea 2 vuoden hankkeita, ei lyhyempiä, ei pidempiä, vaan 2 vuoden hankkeita. Ja siinä yksittäinen hanke voi hakea 500 000 euron rahoitusta, ja suosittelen jo tässä kohtaa hakemaan mahdollisimman lähelle sitä 500 000 euroa. Yli ei voi hakea, mutta vaikka tasan 500 000 voi hakea. Näissä murroshakuun lähetetyissä hakemuksissa päähakijana on aina suomalainen tutkimusorganisaatio, mutta siinä voi olla myös useita erilaisia osatoteuttajia, ja palataan tähän sitten vähän tarkemmin tuossa kohtaa. Mutta nyt mä haluaisin myös vinkata tällaisesta, tätä ei käsitellä tämän tarkemmin tässä tänään infossa, mutta jos täällä on paikan päällä tai linjoilla kansalaisyhteiskunnan edustajia, jos tunnistat edustavasi kansalaisyhteiskuntaa jossain muodossa, niin kannattaa katsoa meidän verkkosivuilta tämmöinen kuin pienhaku. Se voi olla ihan kiinnostava siinä kohtaa, jos esimerkiksi tämä 50 000 euroa kuulostaa vaikka liian suurelta summalta, että haluaisitte vaikka johonkin julkaisuun tai tapahtumaan hakea vähän pienempää kuin 50 000, niin se onnistuu tällä hetkellä tuon meidän pienhaun kautta. Niissä kanssa hankkeen kesto on aina vuosi, ja sieltä voi hakea maksimissaan 10 000 euroa, mutta voi hakea myös vähemmän. Ja se pienhaku on itse asiassa auki tällä hetkellä, ja se on auki tuonne lokakuun loppuun saakka. Sieltä tehdään rahoitusmyynnöt elo-syyskuussa. Saatte tiedon ja sitten uudestaan vielä marras-joulukuussa. Eli kansalaisyhteiskunnan toimijat, käykää kurkkaamassa meidän verkkosivuilta pienhaku. Ja sitten siirrytään tähän niin sanottuihin toimintahankkeisiin, eli tutkittuun tietoon pohjautuvaan toimintaan. Ja me haluttaisiin rahoittaa tästä instrumentista sellaisia hankkeita, joissa tieto siirtyy sanoista teoiksi ja arvoiksi erilaisilla tavoilla. Mitä tarkoittaa sitten tämä tutkimukseen pohjautuminen? Me ollaan pikkasen tarkennettu tätä määritelmää viime vuodesta,
Mutta lähtökohtana näissä kaikissa toimintahankkeissa on aina se, että ne edistää tai tukee, mahdollistaa jollain tapaa kestävyysmurroksen toteuttamista. Näissä hankkeissa itsessään ei tehdä tutkimusta. Me emme rahoita tästä instrumentista tutkimushankkeita, mutta hankkeiden tulee tosiaan pohjautua jollain tapaa tutkittuun tietoon. Ja me ollaan tässä meidän kuvauksessa annettu muutamia esimerkkejä siitä, mitä se tutkittuun tietoon pohjautuminen voi tarkoittaa. Esimerkiksi hankkeen sisältötavoitteet, toteutus nojaa tutkittuun tietoon. Ja se tieto voi itsessään ohjata sitten sen hankkeen suunnittelua, sen hankkeen sisältöjä. Se voi näkyä siinä toteutuksessa tai vaikuttavuustavoitteissa. Ja kaiken pohjana tosiaan on se, että kestävyysmurroksen täytyy samalla edistyä. Ja aika usein sitten meille tulee tämmöinen kysymys, että no voiko siinä hankkeen aikana kuitenkin sit esimerkiksi kerätä dataa, josta voi myöhemmin tehdä tutkimusartikkeleita, tai voiko hankkeen aikana olla jonkinlaista arviointia, voiko sitä vaikuttavuutta arvioida. Tähän on vaikea antaa tosi yksiselitteistä vastausta, koska hankkeet on hyvin erilaisia keskenään, mutta lähtökohta on se, että se tutkimuksellinen osuus pitäisi olla todella pieni osa sitä hanketta. Eli suurin osa siitä hankkeesta ja meidän rahoituksesta tulisi suuntautua toimintaan, ei tutkimukseen. Toinen lähtökohta näille toimintahankkeille on se, että niiden tulee pyrkiä yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen. Niissä on aina tavoitteena muutos tai jonkin asian aktiivinen säilyttäminen. Muutos ei välttämättä ole itseisarvo, vaan voi myös aktiivisesti haluta säilyttää jotain säilyttämisen arvosta. Mutta näissä hankkeissa, kuten sanoin äsken, niin tutkittu tieto aina jollain tapaa siirtyy yhteiskuntaan erilaisiksi teoiksi ja arvoiksi. Ja tämä tiedon siirtyminen on sitä toimintaa, ja tähän on ihan valtavasti tapoja. Mä kohta tuossa palaan niihin vähän tarkemmin. Tärkeä reunaehto on myös se, että näiden hankkeiden on aina kohdistuttava suomalaiseen yhteiskuntaan, niiden hankkeiden vaikutusten siis, ja sen takia tässä hankkeen tekijäryhmässä on oltava ainakin mukana suomalainen tai suomalaisia tekijöitä, ja myös jos siinä on erilaisia sidos- ja kohderyhmiä, niin niidenkin joukossa tulisi sitten olla suomalaisia tahoja. Ja tässä kohtaa mä tarkennan vielä, että näiden toimintahankkeiden kohdalla teidän ei tarvitse miettiä rakenteellista ylikulutusta, mistä Iina viimeiseksi puhui, eli tässä ikään kuin voi laajemmin katsoa sitä kestävyysmurrosta, mutta ei tietenkään ole suljettu pois, ettei tässäkin mietittäisi nimenomaan rakenteellista ylikulutusta, mutta se ei ole näissä toimintahankkeissa vaatimuksena. Muutama muu reunaehto näille hankkeille. Hankkeet kestävät sen vuoden ja rahoitusta voi tosiaan hakea sen 50 000–100 000 euroa. Ja hanke on aina aloitettava vuoden kuluessa sen rahoituksen myöntämisestä. Eli nyt jos tässä syksyn haussa teille myönnetään toimintahankerahoitus, niin se tulee aloittaa vuoden 2026 aikana se hanke. Itse asiassa 1.12. mennessä. Ja viime vuodesta lähtien sama toimija on voinut hakea meiltä uudestaan toimintahankerahoitusta. Kun nämä on vain vuoden rahoituksia, niin on mahdollista hakea sit lisää myöhemmin, mutta silloin edellytyksenä on se, että se aiempi hanke on raportoitu meille loppuraportilla ja me ollaan ehditty tarkistaa se loppuraportti. Ja sitten uudessa hakemuksessa myös peilataan vähän sen edellisen meidän rahoituksella tehdyn hankkeen onnistumista. Tämä itse hakemuslomake aukeaa sinne meidän Neslink-järjestelmään 11.8. Mutta tällä hetkellä jo meidän verkkosivuilta löytyy sellaiset kattavat ohjeet, joiden pohjalla hakemuksen pystyy kyllä käytännössä melkein tekemään jo valmiiksi. Ja pääasiallisena ikään kuin lähteenä rahoituspäätöksen tekemiselle on hankesuunnitelma ja viestintävuorovaikutussuunnitelma, jotka kaikki hankkeet tekevät siihen hakemuksen osaksi. Mä näytän tästä ihan pikkasen lisäinfoja. Hankesuunnitelman pituus on 2 sivua. Pidempää sinne ei pysty edes laittamaan. Ja meidän verkkosivuilta löytyvistä ohjeista voi katsoa jo ne kysymykset, jotka on annettu ohjeistukseksi tähän hankesuunnitelmaan. Ja ne on siellä niin selkeästi kuvattu, että mä en nyt käytä aikaa siihen, että käytäisiin tätä hankesuunnitelmaa läpi. Sen sijaan tämä viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelma herättää aina enemmän kysymyksiä, joten käyn ihan vähän tarkemmin läpi sitä. Eli 2-sivuisen hankesuunnitelman lisäksi jokainen hakija jättää myös 1 sivun mittaisen viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelman. Siinä suunnitelmassa tulee kuvata seuraavia asioita. Ensin ikään kuin sen hankkeen iso tavoite tai isot tavoitteet. Mikä on sen hankkeen yhteiskunnallinen relevanssi, hankkeen yhteiskunnallinen vaikuttavuus ja miten hanke toteuttaa tätä meidän rahoituksen ytimessä olevaa luonnonjärjestelmät turvaavaa kestävyysmurrosta. Sitten kun tämä iso tavoite tai tavoitteet on asetettu, niin siitä johdetaan nämä viestinnän ja vuorovaikutuksen tavoitteet.
miten viestinnän ja vuorovaikutuksen keinoin edistetään sen hankkeen tavoitteita. Minkälaisia sidosryhmiä siihen hankkeeseen liittyy ja miksi juuri ne sidosryhmät on relevantteja. Millä keinoilla siitä hankkeesta kerrotaan hankkeen edetessä ja sitten ehkä sen hankkeen myös päätyttyä. Entä miten näiden sidosryhmien kanssa työskennellään? Ja sitten vielä ainakin suuntaa antava aikajana siitä, että miten tämän vuoden kestoisen hankkeen puitteissa viestintää ja vuorovaikutusta toteutetaan. Tästä voi herätä ehkä sellainen kysymys tai miete, koska useat meiltä haettavat toimintahankkeet on tosi viestinnällisiä lähtökohtaisesti. Voisi oikeastaan sanoa, että ihan viestintähankkeita tästä voi hakea, että miten nyt sitten tämmöinen erillinen viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelma siihen suhteutuu. Niin siinä meidän ohje on oikeastaan, että voi käyttää maalaisjärkeä. Eli voi hyvin ajatella, että mitkä asiat sopii paremmin sinne 2 sivun hankesuunnitelmaan ja mitkä sinne viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmaan. Että oikeastaan voisi ajatella, että teillä on 3 sivua tilaa esitellä se teidän hanke. Ja erityisesti sit, jos olisi kyseessä vaikka joku viestinnällinen tuote, kuten vaikka dokumentti tai tämän tyyppinen, niin sit voi ajatella tuossa viestintä- ja vuorovaikutussuunnitelmassa, että miten sitä sitten levitetään yleisölle. No kuka tämmöistä rahoitusta sit voi hakea? Siihen on 3 vaihtoehtoa. Sitä voi hakea ihan yksityishenkilönä. Tämä voisi hyvin olla vaikka joku yksittäinen tutkija, freelancer, taiteilija, kirjoittaja, kuka ikinä. Ja silloin tästä instrumentista saa henkilökohtaista apurahaa, joka me ilmoitetaan normaalin käytännön mukaisesti verottajalle. Sen henkilökohtaisen apurahan lisäksi voi hakea erilaisia kuluja sen hankkeen toteuttamiseen. Sitten voi hakea työryhmänä, eli silloin hankkeessa työskentelee enemmän kuin yksi henkilö. He saavat myös henkilökohtaista apurahaa ja siihen voi myös lisäksi hakea erilaisia kuluja, joita hankkeen toteuttamisesta tulee. 3. vaihtoehto on hakea organisaationa. Silloin organisaatiolla täytyy olla Y-tunnus. Ja nämä organisaatiot voi olla hyvin erilaisia. Ne voi olla esimerkiksi yliopisto, tutkimuslaitos, yhdistys, järjestö, kunta tai kaupunki, säätiö tai yritys. Ja yrityksille taas muistutuksena, että kannattaa hyvin katsoa meidän verkkosivuilta yrityksiä koskevat erityisohjeet. Tällöin on hyvä huomioida, että organisaatiohakijat ei voi hakea henkilökohtaisia apurahoja, vaan kaikki on sitten palkkakuluja. Ja sen lisäksi voi hakea erilaisia kuluja, kuten vaikka tapahtumaan tai viestintään liittyviä kuluja. Ja tällöin sitten me maksetaan se rahoitus suoraan tämän hakijaorganisaation pankkitilille, ja tämä organisaatio on sitten vastuussa siitä apurahan käytöstä ja myöskin kirjanpidosta ja mahdollisesta palkanmaksusta ja raportoinnista meille. Ja koska meillä on tänä vuonna auki tämä murroshaku samaan aikaan, tämän yleisen haun aikana, niin huomiona se, että sama henkilö voi kyllä hakea murroshaussa ja voi hakea tämmöistä toimintahanketta meidän yleisessä haussa, mutta sama henkilö voi olla vain vastuullisena johtajana jommassa kummassa hakemuksessa. Muissa rooleissa voi kyllä sitten olla siinä toisessakin hakemuksessa, että tämä kannattaa huomioida. Mä ihan nopeasti vilautan vähän viime vuodelta tietoja. Yhteensä me saatiin koko meidän yleiseen rahoitushakuun 494 hakemusta ja niistä 165 oli näitä toimintahankehakemuksia, eli semmoinen 1/3. Tämä on siis ihan aika suosittukin rahoitusinstrumentti meillä. Näistä 165 hakemuksesta rahoitettiin 7, jolloin myöntöprosentti on 4. Se on valitettavan pieni. Mutta täällä oli siis kymmeniä ja kymmeniä erilaisia toiminnan tapoja, mutta sellaiset, mitkä korostu, oli monikanavainen viestintä, erilaiset taidehankkeet, digitaaliset alustat, kasvatus- ja koulutushankkeet ja erilaiset yhteiskehittämisen hankkeet, joissa on useita tahoja tulee yhteen ratkaisemaan tiettyä ongelmaa. Mutta tämä ei tarkoita, että teidän kannattaisi tai edes pitäisi harkita hakevanne juuri näitä toiminnan muotoja, vaan hakekaa ihmeessä sellaisia toiminnan muotoja, mitkä tukee parhaiten sitä tavoitetta, sitä muutosta, jonka te haluatte yhteiskunnassa saada aikaiseksi. Mitkä ne 7 sitten oli, mitkä me rahoitettiin, niin pähkinänkuoressa niitä voisi kuvata näin, niitä 7 hanketta. Rahoitimme 1 dokumenttielokuvan, myöskin sovelluksen kehittämistä. Sitten rahoitettiin tämmöinen koulutuksellinen hanke, joka samalla lisää vuoropuhelua globaalin etelän ja pohjoisen välillä. Sitten yhdessä hankkeessa puretaan ihmiskeskeistä ajattelua kunnissa. Siitä voisi ajatella tämmöisen just yhteiskehittämisen hankkeena. Sen lisäksi oli pari tiedettä yleistajustavaa hanketta ja sitten oli myös tällainen tiedettä ja taidetta yhdistävä yhteisöperformanssi. Eli hyvin erilaisia. Aika harvoin rahoitetaan 2 tosi samantyyppistä samana vuonna. Eli siitä syystä
on tämmöistä ikään kuin toiminnallista hajontaa näissä. Nyt jos innostuitte, kiinnostuitte, mitä voitte tehdä seuraavaksi? Ensimmäisenä kannattaa suunnata meidän verkkosivuille. Kuten sanoin tuossa jo aiemmin, niin meidän verkkosivuilta löytyy jo tosi kattava ohje tähän hakemiseen, mutta itse hakulomake aukeaa sitten vasta tuolloin 11.8. Elokuussa on mahdollista varata tämmöisiä sparrausaikoja. Jos kiinnostutte hakemaan toimintahanketta, niin voitte varata erikseen sit varauskalenterista, kun me aukaistaan se elokuussa, niin puhelinajan henkilökohtaisen sparraukseen. Silloin on myös mahdollista soittaa meidän apuraha-asiantuntijalle erillisinä puhelinaikoina. Ne on aina sitten iltapäivisin, tiistaisin parin tunnin aika ja muina päivinä tunnin aika. Ja sitten tärkeä, me ei valitettavasti vastata yleistä hakua koskeviin kysymyksiin sähköpostitse. Ihan resurssisyistä niitä kysymyksiä tulee niin paljon, niin me ollaan keskitetty neuvonta näihin henkilökohtaisiin sparrauksiin ja noihin yleisiin puhelinaikoihin. Tässä vielä vähän aikajanalle laitettuna, eli juuri nyt voi aloittaa valmistautumaan hakemaan tätä toimintahankerahoitusta. Ja haku on auki tuolloin 11.8.–29.8. Ja rahoitetut hankkeet on sitten selvillä 17.11. Me julkistetaan ne silloin meidän verkkosivuilla. Ja sitten jos kävisi niin, että haette, mutta ette sitten saa rahoitusta, niin on mahdollista myös varata tämmöinen palauteaika teidän hakemuksista. Eli me avataan nämä palauteajat sitten myös samalla, kun julkistetaan nämä rahoitetut hankkeet. Eli me pystytään antaa semmoinen 5-10 minuutin puhelinpalaute teille sit niistä hakemuksista. Ja ne on ollut kyllä tosi suosittuja. Niissä kannattaa olla ajoissa liikkeellä varaamassa niitä palauteaikoja. Mut seuraavaksi minulla on itse asiassa ilo kutsua meille puhumaan yksi meidän tämänhetkisistä apurahansaajista, Operaatio Arktiksen viestintäpäällikkö Ellen Haaslahti. Ja me itse asiassa nyt jo toista kertaa rahoitetaan Operaatio Arktiksen hanketta, eli he on saaneet kahdesti meiltä toimintahankerahoituksen, ja muutenkin kyseessä ei ole ihan mikä tahansa operaatio, vaan heidät palkittiin just tuossa viime viikolla tiedon julkistamisen valtion palkinnolla, joten lämpimät onnittelut siitä Operaatio Arktikselle. Ja Ellen tulee seuraavaksi kertomaan meille vähän siitä, että minkälainen hanke heillä on ja muutamat vinkit hakemuksen laatimiseen, joten tervetuloa Ellen. Kiitos paljon Enni. Koitan tässä parhaani mukaan täydentää nyt sitten tästä meidän näkökulmasta vinkkejä teille. Tosi hienoa olla täällä tänään. Tosiaan tällä hetkellä saadaan Neslingin säätiöltä tukea meidän tällaiseen Atlas-projektiin, josta vähän sivuan nyt sitten tässä esimerkkien kautta vinkkejä. Ja Operaatio Arktis laajemmin on siis ilmastostrategiatoimisto, jonka tavoitteena on säilyttää napajäät ja estää maapallon keikahduspisteiden ylittyminen. Ja missiona ja tavoitteena on siis, että me haluttaisiin päivittää Suomessa erityisesti ilmastostrategiat tänne 2020-luvulle. Ja siihen liittyen iso osa sitä meidän selvitystyötä liittyy siihen, että me haluttaisiin ymmärtää, että voiko tällaisilla ilmastointerventioilla olla kestävä rooli päästövähennysten ja hiilensidonnan rinnalla siinä, että taataan meidän tuleville sukupolville kukoistava ja turvallinen elinympäristö. Ja Operaatio Arktiksen perusti siis vuonna 2022 porukka Elokapina-aktivisteja, ja silloin me itse asiassa niin perehdyttiin paremmin niin ilmastotieteen tilannekuvaan ja todettiin, että nyt tarvitaan niin suorempaa viestintää ja vaikuttamista erityisesti niin päättäjien suuntaan niistä asioista, että tuntuu, että se tilannekuva ei ole siellä jaettu, niin se oli itse asiassa se, niin mikä oli kaiken taustalla. Ja tällä hetkellä meitä on 11 nuorta, tosi moninaista osaajaa mukana. Käytännössä me tehdään siis tosi monennäköistä viestintää ja vaikuttamistyötä, että sen kautta nyt tulee sitten esimerkkejä. Ja multa kysyttiin vähän, että miten tämä tutkimuspohjaisuus näkyy meillä, niin tässä Atlas-projektissa on kyse siitä, että me vastataan tosi paljon tällaisiin tiedeyhteisön viimeaikaisiin huoliin liittyen näihin keikahduspisteisiin. Eli me ollaan viime vuosina kuultu sekä Suomen että EUn tasolla siitä, kuinka iso uhka nämä on, ja että tästä on päättäjille suunnattu niin kuin politiikkasuosituksia, että nämä pitäisi paremmin huomioida. Ja Atlas-projekti pyrkii niin kuin toimimaan sillanrakentajana tässä tiedeyhteisön ja päättäjien välillä siinä, että miten tätä oikeasti
voitaisiin sitten tehdä, miten konkreettisesti tätä tutkittua tietoa saadaan osaksi Suomen vaikka ilmastostrategioiden kokonaisuutta ja päätöksentekoa. Ja samalla tietysti halutaan niin kuin tukea tätä tutkimusta Suomessa ja laajemmin siinä projektissa. Ja minkälaista jotenkin vaikuttavuutta sen vuorovaikutuksen ja viestinnän keinoin me saadaan aikaan liittyen vielä ehkä tähän tutkittuun tietoon, niin me ollaan myös jonkun verran niin kuin mukana tai otetaan paljon niin kuin itse yhteyttä tutkijoihin, että se on tavallaan semmoinen, mihin mä kannustan tosi paljon, että silloin kun me aloitettiin, niin me tosi rohkeasti niin kuin eri puolilta maailmaa oltiin yhteydessä tutkijoihin ja käytiin heidän kanssaan kahdenkeskisiä keskusteluita, jolloin heillä on ehkä vapaampi ympäristö jakaa omia ajatuksia, silloin pystyy niin kuin pallottelemaan tavallaan ideoita sitä, että mitä he tarvitsevat tavallaan kansalaistoimijoilta, että se on tuntunut meille tosi hyödylliseltä ja tärkeältä. Ja sitten me ollaan päästy myös osaltamme niin kuin mukaan heidän työhön ja sitten toisaalta tekee tällaisia omia niin kuin yleistajuisempia julkaisuja niistä tieteen viesteistä, mitä me nähdään, että pitää välittää eteenpäin. Ja niin kuin Enni tuossa puhukin, niin hakemuksesta tämä voisi näkyä siinä, että minkälaisten tutkimustahojen kanssa tehdään vaikka yhteistyötä siinä määrin, että konsultoidaan heitä tai tehdään yhdessä tapahtumia tai mietitään niitä asioita, mitä viestitään. Eli on se vahva tietopohja, mutta sitten tavallaan tämmöisenä toimintahankkeena teillä on niin kuin mahdollisuus rohkeammin ja kunnianhimoisemmin viedä eteenpäin sitä viestiä erilaisin tavoin. Ja ne meidän tavat on myös liittynyt tosi paljon niin kuin tapahtumien järjestämiseen ja tavallaan keskustelun herättämiseen kansalaisyhteiskunnassa. Ja myös niin kuin korkeamman tason ollaan pyritty pääsemään niin kuin kabinetteihin näiden viestien kanssa tai johonkin tällaisiin seminaareihin ja siellä vähän niin kuin ravisuttaa sitä dialogia myös näistä näkökulmista. Ja tämä vielä palaa sit siihen ehkä, mitä korostin alussa, että me ollaan huomattu, että jotenkin sen kautta, että luodaan yhteyksiä yksittäisiin ihmisiin ja yksittäisiin tahoihin ja sitä kautta voi myös päästä sit enemmän ehkä mediaan niin kuin tuomaan niitä omia viestejä ja viemään niitä pidemmälle ja osallistaa näitä myös näitä niin kuin median kentän toimijoita siihen teidän toimintaan. Mutta tässä mä nyt ehkä vietän sit suurimman osan ajasta jotenkin vetäen yhteen ja lisäten tähän, niin semmoinen jotenkin kantava ajatus meillä esimerkiksi on tämä, että mennään sillä moraalisella kunnianhimolla. Eli jos on semmoinen idea, mikä oikeasti täytyy toteuttaa, niin sen kanssa saa olla tosi kunnianhimoinen, vaikka totta kai niin kuin realistisuutta ja rajaustakin pitää mukana. Ja hyvä hakemus meillä on syntynyt semmoisen aika pitkäjänteisen yhteisen visioinnin tuloksena, että se on tosi aikaa vievää ja helposti meillä on tullut myös vähän silleen kiire välillä hakemuksen kanssa. Sellaista en välttämättä suosittele kenellekään, mutta toisaalta sekään ei ole semmoinen niin kuin este, että sieltä voisi vielä syntyä se hyvä hakemus. Mutta sitten toisaalta sen tuen ja avun hakeminen ajoissa on tosi tärkeää, että meille tosi hyödyllisiä on ollut nämä säätiöiden infot ja sparraukset ja sitten sen lisäksi ehkä sen miettiminen, että minkälaisia suosittelijoita teidän kannattaa jo ajoissa pyytää tukea sitä teidän hakemusta, sellaisia henkilöitä, jotka tuntee teidät tai teidän projektin tosi hyvin, mutta voi myös ehkä tuoda siihen tosi erilaista näkökulmaa, että miksi tätä projektia tarvitaan. Niin semmoisia keskusteluja kannattaa käydä. Ja todellakin tämä on tärkeää siinä, että miettii sitä, että miten se pohjautuu tutkimukseen ja miten tutkimustiedolla voi motivoida sitä omaa hanketta, että lähestyy niitä kentän asiantuntijoita ja päättäjiä ja heidän kanssa käy sitä dialogia, että mitä tämä kenttä tarvitsee, jotta niin kuin asiat todellakin etenee. Ja hakemuksessa tärkeää tuoda tietysti esiin myös sitä niin kuin näyttöä ja esimerkkejä siitä, mitä vaikka on jo tehnyt tai millä tavalla voi tukea konkreettisemmin niitä omia suunnitelmia. Esimerkiksi jos miettii viestinnällisesti, niin toki se hakemuskin on jo itsessään tärkeä esimerkki siitä sellaisista teksteistä ja semmoisista, mitä te haluatte levittää. Ja me ollaan myös saatu paljon apua siitä, että meillä on ollut viestinnän tai graafisen suunnittelun osaajia mukana tiimissä, jotka on voinut sitten tehdä vaikka havainnollistuksia niistä meidän suunnitelmista sinne hakemukseen. Ja samoin vaikka se, että me tosi paljon siellä puhutaan siitä, että
me halutaan lisätä moniäänisyyttä ja antaa tilaa nuorille sukupolville ja alkuperäiskansan edustajille, niin sekin, että se näkyy siellä tiimissä tai yhteistyötahoissa ja sitä varten on jo tehty työtä, niin se on tärkeää. Joo, näin ehkä mahdollisimman lyhyesti, ja toki jos mulla on lisää sitten kysymyksiä vielä, niin otan mielelläni vastaan. Kiitos Ellen. Kiitos paljon. Sulla oli vielä oma kiitosdia täällä. Tämän myötä me voidaan tehdä sellainen henkinen siirtymä sitten tähän meidän ylimääräiseen rahoitushakuun tänä vuonna, eli murroshakuun, jossa tavoitteena on löytää ratkaisuja rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautumiseen. Iina tuossa jo aluksi vähän sivusi sitä, että mitä me tarkoitetaan rakenteellisella ylikulutuksella, miksi se on meidän mielestä tärkeää, mutta kerrotaan vielä se, että miten me tarkalleen sanallistetaan se tässä haussa. Ja itse asiassa joku on saattanutkin kiinnittää jo huomioon siihen, että tämä määritelmä on suhteellisen väljä, eikä ihan hirveän yksityiskohtainen, ja se on ihan tarkoituksellista, koska me toivotaan, että hakijat voi myös sit niissä omissa hakemuksissa täydentää sitä määritelmää, tuoda sen oman näkökulman rakenteelliseen ylikulutukseen. Mutta meillä on tälle rakenteelliselle ylikulutukselle kaksoismerkitys tässä haussa, eli hakija voi valita 2 teemasta tai halutessaan yhdistää nämä teemat, niin voi aivan hyvin tehdä. Ja me tullaan rahoittamaan tästä hausta 2 hanketta ihan riippumatta siitä, mitkä ne teemat on. Eli on ihan mahdollista, että me tullaan rahoittamaan vaikka 2 ykkösteeman mukaista hanketta ja niin edelleen. Mutta nämä teemat kuuluu näin. 1. Länsimaisen yhteiskunnan ja talouden rakenteet ylikulutuksen taustalla. Eli minkälaisia ratkaisuja on tutkimuspohjaisesti löydettävissä siihen. Ja 2. teema, ylikulutus isoissa infra- ja rakennushankkeissa. Ja sama juttu, minkälaisia tutkimuspohjaisia ratkaisuja olisi löydettävissä tähän teemaan. Tai kuten sanoin, nämä voi halutessaan yhdistää. Ja tätä en voi korostaa liikaa, että hakekaa mahdollisimman lähelle sitä 500 000 euroa, koska me hyvin mielellämme myönnämme sen koko miljoonan, mikä tähän on varattu. Mutta yli 500 000 ei ole valitettavasti mahdollista hakea. Tehtävän anto näille murroshankkeille on näennäisen yksinkertainen, ainakin se on aika lyhyt. Eli tavoitteena olisi, että nämä hankkeet luo nykyistä syvempää ymmärrystä, tuoreita näkökulmia ja tutkimuspohjaisia ratkaisuja rakenteellisesta ylikulutuksesta irtautumiseksi. Ja miltä sitten käytännössä tämmöinen 2 vuoden murroshanke näyttäisi, niin me toivotaan, että nämä hankkeet rakentuu parhaalle mahdolliselle käytössä olevalle tiedolle, jota myös sitten hankkeen puitteissa täydennetään siinä määrin, kun se on tämän pituisessa hankkeessa mahdollista. Ja sitten tämän tietopohjan pohjalta olisi tarkoituksena, että nämä hankkeet jo sen hankkeen käynnissä ollessa kehittää käytännön ratkaisuja, joita myös sitten toimeenpannaan. Ja tässä te voitte jopa ajatella vähän semmoista 50-50 jakoa, että olisi noin puolet sitä tutkimuksellista osuutta ja puolet sitä käytännön osuutta. Ja tätä ihan alinta lausetta en voi myöskään liikaa korostaa, eli huolehtikaa, että se budjetti on myös realistinen sen teidän suunnitelman kanssa. Eli jos teillä on noin 50-50 jako siinä tutkimuksellisessa ja käytännön puolessa, niin sen täytyisi myös todentua sit siellä budjetissa. Kuka tätä rahoitusta voi sitten hakea konkreettisesti? Rahoituksen hakijana täytyy aina olla suomalainen tutkimusorganisaatio, ja mä palaan ihan kohta tähän tutkimusorganisaation määritelmään vielä vähän tarkemmin. Ja hankkeessa voi sen lisäksi olla mukana useita osatoteuttajia, ja näiden osatoteuttajien ei tarvitse olla suomalaisia tahoja. Hakemuksen jättää aina hankkeen vastuullinen johtaja, ja tämä vastuullinen johtaja edustaa sitä päähakijaorganisaatiota. Hankkeen vastuulliselle johtajalle on myös muutamia reunaehtoja, tai oikeastaan reunaehto on se, että täytyy olla vähintään tohtorin tutkinto ja vähintään dosentin arvoa vastaava kokemus tutkijana. Osatoteuttajat puolestaan voi olla hyvin moninaisia erilaisia toimijoita, ei tarvitse olla tutkimusorganisaatio, voi olla totta kai tutkimusorganisaatio myös, mutta sen lisäksi erilaiset yhdistykset, osuuskunnat, kunnat, kaupungit, säätiöt, freelancerit on mahdollisia osatoteuttajia. Ja kuten sanoin, niin heidän ei tarvitse olla suomalaisia toimijoita. Ja kannattaa sitten huomioida myös se, että jos hankkeessa on tarvetta ulkoistaa jotain asioita, haluatte vaikka järjestää tapahtuman tai ostaa sitä graafikkoapua, mistä Ellen puhui, niin ne pitäisi kaikki jo tietää siinä hakuvaiheessa ja muistaa sitten myös budjetoida, koska lisää rahoitusta meiltä ei voi sitten tähän hakea.
Sen lisäksi on ihan mahdollista, että teillä on jotain semmoisia yhteistyö- tai tiedonhyödyntäjätahoja, joille ei haeta tästä hausta rahoitusta. Ja nyt vielä sama huomio kuin tuossa toimintahankkeiden kohdalla, koska on 2 hakua samaan aikaan auki, niin on mahdollista hakea toimintahankerahoitusta ja murroshaussa samana vuonna, mutta voit olla vastuullisena johtajana vaan jommassa kummassa hakemuksessa. Ja me ollaan tosiaan laajennettu tuota tutkimusorganisaation määritelmää vähän ikään kuin laajemmaksi koskemaan esimerkiksi yhdistyksiä, yhteiskunnallisia yrityksiä ja ajatushautomoita, joiden säännöissä tutkimus on määritelty organisaation toimintamuodoksi, yhdeksi toimintamuodoksi, tai joilla on vaihtoehtoisesti pitkää ja vakiintunutta tutkimustoimintaa. Ja tämä jää nyt ehkä vähän sellaiseksi identiteettikysymykseksi, että hakija sitten itse voi ajatella, että toteutuuko nämä ehdot hakijan kohdalla, ja totta kai sitten arvioitsijat lopulta arvioi sitä, mutta siinä tapauksessa, että jos organisaatio täyttää nämä meidän tutkimusorganisaation määritelmät, niin siinä sitten toinen päähakija ei mene toisen päähakijan edelle, eli sillä organisaatiomuodolla ei ole sitten siinä kohtaa merkitystä sen arvioinnin kannalta, vaan hankkeet arvioidaan kokonaisuutena. Koska rakenteellinen ylikulutus on aika kinkkinen ilmiö, ongelma, niin me ajatellaan, että ne ratkaisut löytyy monitieteisistä hankkeista. Sen takia me ollaan asetettu myös sellainen reunaehto, että näissä hankkeissa pitäisi olla vähintään 3 eri alan edustus. Ja siinä hakuvaiheessa ei ole pakko nimetä kaikkia hankkeessa työskenteleviä henkilöitä, voitte nimetä heidät myös sitten myöhemmin, mutta hakemuksessa täytyy kuitenkin kertoa, että mitkä on näiden hankkeessa työskentelevien ikään kuin profiilit, eli minkälaisilla profiileilla sitä tiimiä mahdollisesti täydennetään myöhemmin. Ja sitten tärkeä tekninen huomio liittyy aiesopimuksiin, eli aiesopimus tarvitaan sellaisten toteuttajien, eli pää- ja osatoteuttajien välillä, joille maksetaan rahoitusta tästä hausta. Eli jos on joku semmoinen yhteistyökumppani, joka ei saa meidän kautta rahoitusta, niin me ei vaadita aiesopimusta. Mutta sitten ehkä kannattaa punnita, että jos teidän on mahdollista saada jonkunlainen ikään kuin lupaus siitä ja kertoa se siinä hakemuksessa, niin kyllähän se tuo sit hakemukselle myös uskottavuutta. Ulkoistuskuluista tuossa äsken mainitsin, mutta niitä voi tosiaan budjetoida myös sillä ajatuksella, että ei tarvitse tietää välttämättä sitä tahoa, jolle homman aikoo ulkoistaa, mutta siinä kannattaa huomioida sit se, että yli 30 000 euron hankinnat täytyy kilpailuttaa, jos tästä saa rahoituksen. Ja se kilpailutus täytyy dokumentoida ja meidän on sitten mahdollista täältä Neslingin säätiöstä pyytää niitä kilpailutusdokumentteja meidän nähtäväksi. Vielä muutama sananen budjetista. Meillä on kyllä siinä lomakkeella sitten semmoinen budjettitaulukko, joka hyvin ohjaa teidän budjetin laatimista, ja samoin meidän verkkosivuilla on jo nyt kattavat ohjeet myös sen budjetin tekemiseen, mutta muutama asia käydään tässä kuitenkin läpi. Eli jos rahoitus myönnetään, niin rahoitus maksetaan kokonaisuudessaan sille päätoteuttajaorganisaatiolle, joka on sitten vastuussa sen rahoituksen jakamisesta eteenpäin, myöskin sen raportoinnista ja kirjanpidosta. Sen budjetin on ehdottomasti jakannuttava näille 2 toteutusvuodelle, jotta se on taas uskottava se hakemus. Ja yleiskustannusosuus voi olla enintään 15% hankkeen kaikista kuluista. Tarkoittaa siis sitä, että sen täytyy mahtua siihen 500 000 euron sisälle. Yrityksille ei voida maksaa yleiskustannusosuutta, koska ollaan yleishyödyllinen säätiö, mutta kurkatkaa taas, jos edustatte yritystä, niin meidän verkkosivuilta sitten tarkemmat ohjeet siihen, että miten yrityksen on kuitenkin mahdollista, tai miten meidän on mahdollista korvata yritykselle kuitenkin jonkinlaisia hankkeeseen liittyviä kuluja. Murroshausta ei voi hakea henkilökohtaisia apurahoja, kaikki on palkkarahoja, joita tästä haetaan, palkkakuluja. Ja myöskin sit, jos tämä vastuullinen johtaja on professori, niin silloin hänelle ei voi hakea tästä palkkakuluja, mutta kaikille muille hankkeessa työskenteleville voi. Palkkoihin liittyen henkilöstösivukulut tulee laskea lakisääteisten sivukulujen mukaan, ja yhteensä nämä työnantajan sivukulut voi olla 30%. Ulkoistuksesta mä oon sanonut jo niin monesti, että mä en enää sano, mutta muistakaa, että se on mahdollista. Ja sitten jos on matkakuluja, joita haluatte, tai jos haluatte matkustaa tämän hankkeen puitteissa, hanke sitä edellyttää, niin tarkistakaa meidän matkustusohje. Se menee pähkinänkuoressa niin, että onko pakko edes matkustaa. Jos on, matkusta maata pitkin. Jos ei ole mahdollista matkustaa maata pitkin, niin budjetoi kompensaatiokulut. Ja mieti ihan joka tapauksessa, että onko siellä
kohteessa mahdollista sit viettää mahdollisimman pitkä aika tai yhdistää jotain muuta työskentelyä tai vaikka lomailua sinne. Samaan tapaan kuin noissa meidän toimintahankkeissa, niin pääasiallinen rahoituspäätöksen peruste on tämmöinen tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelma, jonka hakija laatii siihen hakemuksen osaksi. Tässä on erilaiset speksit kuin siinä toimintahankkeessa, joten kannattaa näihin huolellisesti tutustua, mutta mä käyn nämä tiiviisti nyt läpi. Suunnitelman pituus on 5 sivua ja suunnitelmassa on 4 osiota. Ja 5 sivua on tässä tapauksessa aika vähän, te joudutte olemaan aika tiiviitä, mutta se tarkoittaa vain sitä, että sen idean täytyy olla tosi kirkas teidän mielessä, silloin te pystytte myös tiiviiseen ilmaisuun. Ja on ihan ehdottoman tärkeää, että te noudatatte tätä tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelman muotoa, sitä muotoa ja niitä ohjeita, jotka on meidän verkkosivuilla ja sitten myös siellä hakemusjärjestelmässä. Ensimmäinen osio tässä 5 sivun tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelmassa on se hankkeen ydinajatus ja tavoiteltu yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Eli tässä kohtaa te pääsette myös esimerkiksi niin kuin antamaan oman näkemyksenne siihen rakenteelliseen ylikulutukseen. Kakkososio on ihan se konkreettinen tutkimuksen toteuttaminen, eli siinä kuvataan tiiviisti tutkimuksen aineistot, menetelmät, työvaiheet tai työpaketit, jos haluatte mieluummin niin jäsentää hankkeen, ja minkälaisia odotettuja tuloksia sillä on. Kolmannessa osiossa kuvataan tähän hankkeeseen liittyvä viestintä ja vuorovaikutus, eli ikään kuin myös sitä käytännön osuutta. Ja siinä muun muassa teitä pyydetään kuvaamaan viestinnän ja vuorovaikutuksen tavoitteita ja keinoja, erilaisia sidosryhmiä ja miten niiden kanssa työskennellään. 4. osio on sitten tiiviisti tämän ikään kuin toteuttajatiimin tai työryhmän tieteelliset saavutukset ja yhteiskunnallinen kompetenssi. Jos mukana on osatoteuttajana semmoisia ei-akateemisia toimijoita, niin silloin toki riittää sitten tämä yhteiskunnallinen kompetenssi. Ja ei huolta, on myös erikseen CV-liite kohta, eli ei tarvitse yhteen sivuun saada mahdutettua kaikkien CVtä ja kompetenssia, vaan sitten koko sen toteuttajaporukan CVt pyydetään myös erikseen tuolla liitteet kohdassa. Ja myös julkaisuluettelot. Akateemisten toimijoiden kohdalla CV:ssä noudatetaan TENKin valmista pohjaa. Oikeastaan ihan riippumatta siitä, mistä meidän Nestlingin säätiön rahoituksesta puhutaan, niin tämä on varmaan niin kuin yksi yleisimmistä kysymyksistä, mikä tulee, ja tämä on ollut yleisin kysymys myös murroshaun kohdalla. Et minkälaisia osatoteuttajia tai tiedon hyödyntäjiä tai vuorovaikutustoimia, erilaisia jalkautustoimia säätiö toivoo tai arvostaa. Mutta tässä mä itse asiassa hyppäisin tähän ykköskohtaan takaisin. Eli mikä se on se teidän itse asettama hankkeen ydinajatus ja tavoiteltu yhteiskunnallinen vaikuttavuus? Koska sen pohjalta määrittyy se, mikä on olennaista ja mitä me toivotaan ja arvostetaan. Eli me ei voida määritellä sitä teidän puolesta. Joten vastaus on vähän tämmöinen tylsä. Että sellaisia, jotka parhaiten auttaa toteuttaa sen teidän oman hankkeen tavoitteen. Hankkeet on niin erilaisia keskenään, että semmoista täsmällistä yksittäistä vastausta emme tähän valitettavasti voi antaa. Mutta te olette myös parhaita asiantuntijoita teidän hankkeelle, joten kyllä te tiedätte, mitkä on niitä olennaisia osatoteuttajia tai vuorovaikutustoimia. Murroshaun aikataulu näyttää siltä, että aika paljon on itse asiassa jo ehtinyt tapahtua tässä kevään aikana. Me ollaan lanseerattu tämä haku jo helmikuun alussa sen vuoksi, että hankkeet ehtisivät järjestäytyä ja jättää ideapaperin. Eli ideapapereita tähän hakuun sai jättää huhtikuun loppuun saakka. Ja määräaikaan mennessä tuli 47 ideapaperia. Siitä voi ehkä sit laskea jotain osviittaa siitä, että paljon mahdollisesti hakemuksia olisi tulossa. Ja kaikille näille 47 me ollaan annettu tästä ideapaperista palaute. Ja tästä syystä niin me ei valitettavasti avata enää tämmöisiä sparrausaikoja tähän hakuun, jossa me tätä ideaa sparrattaisiin, mutta on kuitenkin mahdollista varata sitten sparrausaika budjettiin ja hallintoon liittyviin kysymyksiin. Murroshaku on auki samaan aikaan kuin yleinen haku, eli 11.–29.8. Ja silloin voi myös niihin yleisiin puhelinaikoihin soittaa. Ja myös poikkeuksellisesti palvelemme murroshakijoita sähköpostitse. Murroshankkeet on vähän myöhemmin sitten julkisia, eli 3.12. on sitten tiedossa, että mitkä 2 hanketta tästä rahoitetaan. Tässä on vielä kootusti, jos haluatte vaikka napata kuvan tai screenshotin, että mistä saatte lisätietoja. Eli jo tällä hetkellä
meidän sivuilta löytyy tosi kattava ohje siihen, että miten tätä rahoitusta haetaan, ja niiden ohjeiden pohjalta on tosi mahdollista tehdä jo hakemus melkeinpä valmiiksi. Elokuussa tosiaan puhelinaikoja voi varata budjettia ja hallintoa koskeviin kysymyksiin, tai sitten näitä kysymyksiä voi esittää myös tuolla murros@nesling.fi sähköpostiosoitteeseen. Sitten oikeastaan ihan kaikkeen Neslingin säätiön toimintaan ja rahoitukseen liittyen mä haluan vielä sanoa 2 sanaa tästä, että me kovin paljon painotetaan sitä, että me toivotaan meidän rahoittamilta hankkeilta tämmöistä yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Ja se johtuu ihan siitä, että me ajatellaan täällä, että kestävyysmurros on hyvin kiireinen asia toteuttaa, ja se ei ihan riitä, että sitä vaan tutkitaan ja sitten ne tulokset jää jonnekin, vaan me toivotaan sitä aktiivista tutkijuutta ja aktiivista toimintaa kaikilta meidän hankkeilta. Mutta sitten me pyritään myös auttamaan meidän hankkeita eri tavoin. Eli ei vain edellytetä, mutta pyritään oikeasti myös auttamaan. Eli meillä on koko ajan käynnissä tämmöinen Nesling Impact-ohjelma, joka on avoin meidän kaikille apurahansaajille. Sen tavoitteena on auttaa meidän apurahansaajien työn vaikuttavuutta ja työn siirtymistä yhteiskuntaan. Tällä hetkellä sitä kautta ohjelman puitteissa me järjestetään erilaisia koulutuksia, tapahtumia, verkostoitumista, henkilökohtaista sparrausta, viestintään ja vuorovaikutukseen liittyviin kysymyksiin. Ja tämä on semmoinen kehittyvä ohjelma, että me sitä mukaan, kun me saadaan toiveita apurahansaajilta, niin pyritään niihin myös vastaamaan. Ja murroshankkeille me itse asiassa tehdään, ehkä voisi sanoa jopa ihan tämmöinen oma ikään kuin vaikuttavuusohjelma. Eli sitten kun ne hankkeet ja niiden teemat on tiedossa, niin me pyritään myös niitä hankkeita auttamaan vaikuttavuuskysymyksissä. Ja murroshausta hakijat joutuvat myös ihan ruksittamaan siitä, no niin, nyt meinaa kaatuu mun koroke täällä, ruksittavat siinä hakemuslomakkeessa myös ihan semmoisen kohdan, että he antavat luvan siihen, että nämä 2 hanketta saa ensinnäkin tuoda yhteen, jos he löytäisivät keskenään synergiaa. Ja sitten me myös pyritään erilaisin tavoin vauhdittamaan heidän vaikuttavuutta. Ja sitten me oikeastaan ollaankin virallisen osuuden lopussa, ja seuraavaksi me päästään vastaamaan teidän yleisökysymyksiin. Mä pyydän tänne mun avuksi vastaamaan kysymyksiin meidän apuraha-asiantuntija Kristiina Takkisen ja meidän tiede- ja toiminnanjohtaja Iina Koskisen. Ja te voitte napata omat mikit sieltä. Eikö sulla onkin mikki? Striimissä on voinut esittää koko tilaisuuden ajan kysymyksiä siellä YouTuben chatissa. Ja meidän kollega Milla tuolta kameran takaa nostaa niitä tänne meille vastattavaksi mikrofonin kera. Ja totta kai paikalla oleva yleisö voi myös esittää kysymyksiä. Ellen lupasi myös vastata kysymyksiin, jos Ellenille herää kysymyksiä. Niin jos yleisö paikan päällä haluaa esittää kysymyksiä, niin käsi ylös ja saatte siitä mikrofonin, että se kuuluu myös tonne striimiin. Yes. Ja voitte esittää siis kysymyksiä liittyen joko tähän toimintahankerahoitukseen, pienhakuunkin, jos tulee kysymyksiä, ja sitten murroshakuun. Niin aloitetaan vaan, onko siellä Milla paljon chat-kysymyksiä? No vielä ei ole paljon chat-kysymyksiä, mutta kannustan vielä laittamaan, tässä on ihan hyvin aikaa, mutta lähdetään näistä liikenteeseen, mitä täällä on. Eli toimintahankkeesta kysytään sellaista, että vaikka tällä toimintahankerahoituksella ei tueta tutkimusta, niin voiko tässä hankkeessa kuitenkin tuottaa jonkunnäköisen julkaisun, jossa tutkijat ja asiantuntijat koostaa tieteellistä tietoa ja tuottaa toimenpide-ehdotuksia? Tässä ehkä palauttaisin vielä, mitä Enni tuossa sanoi, että katsomme haun kokonaisuutta ja että pääpaino on siinä toiminnalla, mutta sopivassa määrin voi olla myös tuommoinen komponentti mukana. Ja jos kyse on nimenomaan tämmöisistä ikään kuin policy brief-mäisistä toimenpidesuosituksista, niin sit on ihan ehdottoman tärkeää, että siinä on kuvattu myös se, että miten ne löytävät yleisönsä. Eli että ei vaan tehdä julkaisua ja ajatella, että joku sen jostain löytää, vaan että ehdottomasti täytyy sit myös viedä ne tulokset sinne oikein yleisön luo. Yes. Toinen kysymys koskee sitten, että jos on ollut aiemmin Neslingin rahoittama hanke, niin milloin viimeistään pitää olla se edellisen hankkeen raportti käsitelty? Kyllä se pitää ennen sen haun alkamista tai ainakin sillä tavalla, että se hakija ehtii sen uuden hakemuksen sinne sit laittaa. Et jos on ihan noin siinä kynnyksellä raporttiasia, niin siinä voi sit myös laittaa viestiä meille, niin pyritään toki mahdollistamaan se, ettei kukaan sen takia jää ilman uutta hakemusta. Kiitos. Ja sitten on murroshausta sellainen kysymys, että voiko hakea, jos ei ole jättänyt ideapaperia? Tosi hyvä kysymys. Tämä jäikin itse asiassa tarkentamatta. Voi ehdottomasti hakea. Eli ideapaperi ei ole mikään muodollinen edellytys tämän hakemuksen jättämiseen. Siitä vaan valitettavasti ei kerkeä saada siitä ideasta palautetta meiltä, mutta varmasti erinomaisen hakemuksen voi silti kasata. Kiitos.
Chatissa ei ole toistaiseksi muita kysymyksiä. Tänne voi toki näitä vielä lähettää ja me kerätäänkin nämä kysymykset sit vielä usein kysytyt kysymykset osioon meidän sivuille. Mutta ehkä siirrytään sitten live-kysymyksiin. Joo, täällä oli livenä kysymyksiä, ole hyvä. Joo, Murros-hankkeen hakemuksesta ihan käytännön kysymys siitä tutkimuksen toteuttaminen tai hankkeen toteuttaminen osiosta, niin onko jotain semmoista suositeltua formaattia työpaketeille? Niin kuin mä muistin, joskus joissakin hauissa on semmoinen, että tietty struktuuri pitäisi olla, että on joku vaikka hallinto ja viestintä ja sitten pari tutkimus- ja impact-pakettia tai joku tämmöinen, vai onko se vapaamuotoisempi? Se on tässä haussa vapaamuotoinen, eli siellä on 2 vaihtoehtoa, on se niin kuin työvaiheiden kuvaus tai sitten sen tutkimuksen järjestäminen niin kuin työpakettitasolla. Mutta toki ehkä niin kuin hankkeen organisoinnin näkökulmasta niin suosittelen aina, että siellä on joku, jossa kuvataan, että miten sitä hanketta myös hallinnoidaan. Mä voin ehkä täydentää sen verran, että tuossa äsken kun näytin sitä tutkimus- ja vuorovaikutussuunnitelmaa, joka on 5-sivuinen, niin siinä on 4 osiota, niin siinä on enemmän ohjaavia kysymyksiä kuin mitä äsken näkyi tuossa slideilla. Eli sekin ehkä varmasti auttaa sitten, kun sen käy kurkkaamassa sieltä meidän verkkosivuohjeistuksesta. Muita kysymyksiä täällä livenä? Kiitos. Toimintahankkeesta kysymys, että kun siinä on vuosi se käyttöaika, niin onko kaiken viestinnän tapahduttava myös sen vuoden sisällä? Tai että jos se, esimerkiksi tämä toiminta on jotain muuta rahoitusta edeltävää ja viestintä tapahtuu vasta kun tuote on valmis, niin miten tämä vuosi, mitä se vuosi tarkoittaa oikeastaan? Mitä kaikkea siihen pitää sisältyä? No, periaatteessa siinä toimintahankkeessa on ajateltu, että se hankkeen kestoaika niin kuin on suunniteltu siihen vuoteen. Ja siinä niin kuin pyritään myös siinä mielessä pysymään, että se niin kuin noudattaisi sitä sille kyseiselle hankkeelle soveltuvaa aikataulua. Mutta voin sanoa kyllä, että olemme kyllä sit joustavia, jos tulee jotain viivästyksiä ja tällaisia, niin ei ole sillä tavalla semmoista niin kuin hätää siinä, että voidaan myöntää lisäaikaa, mutta lähtökohtaisesti halutaan, että hankkeet on suunniteltu vuoden pituiseen toimintaan. Ja mä voin ehkä lyhyesti täydentää, että toki myös niin kuin erilaiset yhteisrahoitukset on mahdollisia, eli me voidaan rahoittaa sellaista toimintahanketta, jolla on myös jotain muuta rahoitusta. Onko sen muun rahoituksen oltava vahvistettu sen vuoden sisällä tai samaan aikaan kuin teidän rahoitus? No ei periaatteessa, että silloin siinä arvioidaan sitä, että miten te olette niin kuin vuoden pituuteen saanut sen meiltä haetun rahoituksen jaoteltua. Mutta kyllä se ehkä sitten on taas semmoinen uskottavuuskysymys, ikään kuin, että jos joku merkittävä osio jätetään vähän niin kuin riippumaan tulevasta rahoituksesta, niin se ei ehkä sitten pärjää välttämättä niin hyvin se hakemus. Ole hyvä. Kiitos, mä sainkin tästä mikrofoni. Mä kysyisin semmoista, että onko teillä suosituksia sen osalta, että jos on suunnitteilla tämmöinen sanotaan kulttuuritaidepainotteinen ylikulutuksesta irtautumiseen niin kuin liittyvä hanke, että mitä sen tulisi sisältää, että se on nämä 3 eri alaa, ja että jos on esimerkiksi eri kulttuurin tutkimuksen, yhteiskuntatieteiden, taiteen aloja, niin onko tämän tyyppinen spektri tai kirjo niin kuin teille riittävä vai kehottaisitteko te hakemaan tähän niin kuin jotain ihan muiden alojen tutkijoita? Eli ikään kuin mikä on riittävä 3 eri alan edustus? Niin, joo. No siihenkin on tosi vaikea antaa sellaista tosi yksiselitteistä vastausta, riippuu paljon siitä hankekokonaisuudesta ja paljon riippuu myös siitä, että miten hakija sit itse perustelee sen, että tässä toteutuu nämä 3 alaa, mutta ehkä toi mitä kuvasit, niin sanoisin, että kyllä se niin kuin on riittävä, mutta silti sillä disclaimerillä, että aina arvioidaan sitä niin kuin hanketta kokonaisuutena. Kysyn vielä toisen kysymyksen, joka joskus ei muilla aloilla ehkä tule esiin, mutta kun kulttuuri- ja taidealoilla on sellainen erityispiirre, että sit meillä on paljon pitkän meritoituneita taiteilijoita, jotka työstää vaikka ekologiaa, mutta sitten heidän tavallaan voi olla niin, kun mä kysyn palkka-asiaa, siis myös ajattelen yhdenvertaisuuden vuoksi, että tuntuu usein tärkeältä, että maksettaisiin esimerkiksi senior researcher niin kuin resurssoida palkkoja taiteilijoille, jotka on tavallaan osaamiseltaan samantasoisia kuin saman alan tutkijat, niin onko teillä tämän suhteen niin kuin semmoista politiikkaa, että ei tehdä mitään dramaattista virhettä vaikkapa budjetoinnissa? No, tuossa meidän ohje on, että noudatetaan aina sen kyseisen yliopiston tai tutkimusorganisaation niin kuin palkkasuosituksia ja palkkataulukoita. Löytyykö chatista lisäkysymyksiä? Chattiin ei ole toistaiseksi tullut lisää kysymyksiä, eli
Joo, otetaan vaan sitten täältä paikan päältä vielä. Jotain ehkä tuli vastaus, mutta kysyn vielä tarkennukseksi, että kun siihen hallinto- ja budjettiin oli mahdollista saada sparrausta, niin oliko se siis nyt saman tien vaivasti elokuussa, että voiko sitä sähköpostia laittaa nyt jo tähän liittyen? Ne on sitten elokuussa, eli elokuun, silloin kun haku aukeaa, niin silloin aukeaa myös mahdollisuus varata niitä sparrausaikoja. Mutta sähköpostia voit laittaa nyt. Joo, vastaus oli itse asiassa, että sähköpostia on mahdollista laittaa nyt jo. Joo, kyllä se murrossähköposti palvelee niin kauan, kun me ollaan vielä töissä, eli vielä kesäkuun ajan. Muita kysymyksiä sieltä? Toimintarahoituksen liittyen, niin mainitsitte, että hanke on kohdistuttava suomalaisen yhteiskuntaan, mutta kysymys on sellainen, kun hanke, mitä edustan, niin käsittelee Saamenmaata, ja toiminta on ainakin tässä vaiheessa kautokeinossa, eli Norjan puolella, mistä kyllä suomalaisetkin tulee ja ruotsalaiset, ja Ruotsi, Norja ja Kanada on sitten mukana hankkeessa, niin onko se huono asia vai onko se ihan ok, ja saako suositukset olla englanninkielisiä? No, suositukset saa ehdottomasti olla englanninkielisiä. Ehkä mä käännyn teidän puoleen vähän tässä muussa vastauksessa. Niin, eikö meidän linja on ollut se, että tavallaan siellä pitää olla niin kuin, ikään kuin jotain kontekstia, mikä myös auttaa suomalaista yhteiskuntaa ja antaa meille myös vinkkejä sinne päätöksenteon puoleen. Että jos siinä on se sovellettavuus Suomeen, niin se on meille tärkeä asia. Ja joku myös suomalainen taho siinä mukana toteuttajatahona, niin juu. Chattiin on tullut vielä yksi kysymys liittyen toimintahankkeisiin. Eli onko näissä toimintahankkeissa mahdollista olla mukana jonkinnäköinen osallistava elementti ideoiden tuottamisessa? Että on annettu esimerkki, että ekologisten toimintamallien keksimisessä esimerkiksi. On varmasti ihan todella mahdollista olla osallistava elementti, saattaa olla jopa etu. Kiitos. Mä katson tässä samalla kelloa, että meillä itse asiassa taitaa myös aika olla kulutettu loppuun, mutta ehkä viimeinen joku yksi kysymys ehditään tässä vielä ottaa, jos yleisöstä herää. Ei taida herätä. Hei, kiitos ihan valtavasti teille, jotka olitte paikan päällä. Kiitos teille, jotka katsoitte striimiä ja myöhemmin tallennetta. Ja paljon onnea Neslingin säätiön rahoitushakuun. Kiitos.